ominaisuuksia perässä juoksemista. Mä ajattelin, että mä voisin ruveta auttaa Karjaa siinä korjaamosysteemissä. Kato, näin me voitais lähentyä toisiamme Karin kanssa, kun se nyt tuntuu ottaneen itteensä niskasta kiinni. Se kuulostaa mukavalta. Mistä se nyt tommonen ajatus? Se on sitten mukava mies. Niin oot sinäkin. Sekin morsu. Joo. Toni Vejalainen. Joo. Ha. Hetki vaan. Se on sulle. Halo, Jenni. Olet Petri, jos löytyy. Kuka se oli? Pos. En mä tuntenut sanoa. Mitä se sanoi? Miksi se valittaa mua rauhaa? Lopeta toi tuijottaminen, mä pystyn keskittymään. No mihin sun pitäis keskittyä? No vaikka töihin. Hei, kun tää on nyt näin hiljasta, niin mitäs piipattais tuolla takahuoneen puolella? Terve! Tervepä terve! Se kiirettä pitää. No näin voidaan sanoa. Tässä ukolla mielessä. No, tuumin tässä vaan, että kun tässä firmassa nyt on koko perheen rahat kiinni, niin ajattelin, että minäkin voisin vähän osallistua. No niin kuin, missä ominaisuudessa? Yhtiökumppani.